Pikachu, se on mestari pelaaja taas tänne. Ja nyt pelataan tikkukkupelejä. Tai tänne pelin nimi on Praying the Pank. Ja koska tuossa edessä Vic on tikkukko, niin tikkukkupelit. Yeah. Aloitetaan. Joo, eli tässä. Eli tehdään tunneli. Tunneli. Vähän kaivetaan. Okei. Sinne aika speedillä meni. Ja junaraide. Aina kaikissa tapahtuu tolleen, että jos sä menet junaraitelle, just sillä hetkellä juna tulee sieltä. No, kokeillaan TNT:tä. Joo. Joo. Nyt räjähtää. Vai räjähtääkö? Ei kannata mennä siihen ehkä. Se voi räjähtää. Okei. Laser drill. Kokeillaan tehdä pieni kolo. Tuleeko kolo? Koko ajan, jostain kumman syystä, se tyyppi kuolee. No, me kokeillaan tätä vaihtoehtoa. Noin. Noin. Noin, nyt mentiin! Lentää! Se menee! Ohi. Koitetaan teleporttaa sitten, jos toikaa ei toimi. Mä luulin, että se toimis, mut sitten oikeesti noin huono teleportteri, että teleporttaa seinän sisälle. Ja sitten kokeillaan viimeistä vaihtoehtoa. Sinne meni. Tikkukko. Ting. Missä se on? Sieltä. Se tulee onnistuuks. Tääkin feilaantuu. Ja mun naama muuttuu punaiseksi. Kun toi näyttökin muuttuu punaiseksi. Siihen vähän räjähti. Sitten. Joo. Eikö vielä jotain sanottavaa? Joo. Okei, eli tämä video on varmaan tässä. Nähdään seuraavassa videossa, joka saattaa olla joko Sims-video tai sitten tikkukkupelien seuraava osa. Joten se olisi nyt. Moi!